Mut hei siis joo. Nyt aloittaa 1 kruunu tarvitaan. Ja aukiolta siellä. Melkein 2 minuuttia. Mene, pistä. Joo. Meidän tarvitsisi saada 2 iskua. Ei, se on kuin 1 isku. Ei oo todellista. Oli luupäät. Mene. Vaistakaa sitä. Mini-Pekka vastaan Mini-Pekka. Yhden iskuun. Nice. Mini-Pekka vetää yhden iskuun kaikki. Nice. Hyvä skeleton. Yes. Ja sit Mini-Pekat. Kaikki meni. Minioksesta minioksi. Hän yrittää saada meidän kuninkaan alas. Ei onnistu. Mitä ne on oivat iskut? Mitä? Ei oo tod. Ei tod. Voi olla mahdollista. Kaikki vaan. Pieni. Fireball. Goiantti. Nyt voittaa. Ei tarvii enää voittaa. Ei tarvii enää voittaa, mut silti. Vielä voitto maistuu makealta. Ei tää haittaa. Meillä on 1 kruunu. Ja se riittää voittoa tällä kertaa. Ja. Kiitos. Ja. Boom! Ja se on open. Ja. Katsotaan mitä Tää on mun Jonnerien, tää on mun. Ja nyt mun pappa tuli tohon äsken, niin laittaa tänne. Laittaa tänne. Miksi tää heit nyt mun tulosta? Clash Royalista. Clash Royale. Mennään takaisin. Pelataan vielä muutamia. Mä haluan nyt saada noita palkintoja. Mini-Pekka. Fireball. Skeleton. Oho, nohan tulee ryminällä päälle. Toi on ollut vähän kovemmalla tasolla, mutta. Jes, saatiin vähän pysäytettyä. Toi ei voi tuhota, joten. Jees, iskut. Apua, toi on niin hyvä. Ei. Nyt! Ota se. Yes! Giantti, anna mennä. Skeleton suojaamaan. Baby Dragon, nyt pitää saada. Yksi eliksir. Mitä? Ei!
Yes! Me voitettiin! Baby Dragon! Ykköslevun, onks toi, mikä toi on? Mä en tiedä oikeesti, mikä toi on. Oh, mikä pommi. Nice. Oh no. Kävele. Yes! Mä en tajua miksi mä oon pelistä näin innoissaan, mutta tää on mahtavaa. Tää on ihan sairaana peli. Meikko luokka-PG pelaa, että... Ja tästä tarkoittaa sitä, että... Vielä vaagaa ja... Ei, ne yrittää voi vitsi. Mini-Pekka! Älä nyt yritä. Kyrälle nyt. Boom! Ei ihan. No niin, voitappa se nyt. Baby Dragonia ei voiteta. Ja Giantti sinne. Ei oo todellista. Vähän aikaa, ei. Pekka Playhouse nyt. Nyt me halutaan tuloksia. Halutaan voittaa. Voi vitsi. Kaikki hyökkää, kaikki pitää, voi herra. Siis mä oon oikeesti tosi huono tässä. Siis mä oon oikeesti ihan super surkee. Paljon mulla on enää. Yes! Ja ole. $20 korttia. Mä tarvin vielä 3 uutta lisäkorttia. Otetaan vielä tää ja sit mennään vaan noin paketit. Niin, Pekka on kuitenkin niin hyvä, että tarvii jo 4 näitä tätä.
No niin, vielä on 17 sekuntia aikaa. 17 sekuntia. 11, 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1. Sekunti lisää nyt. Nyt. Oi vitsi, nyt ei, jes. Nyt sinne vaan toiselle puolelle, ei, Kumini-Pekka, jes. No niin, mä tiedän jo, että otti toinen, mutta tiedän, että te haluatte tätä, mutta ei ne lähti kaikki hajautuu, voi vitsi. Ei tarvitse muutaman iskun. Dragon. Ai, match over. Ja nähdään ihan kohta palkintojen parissa. No niin, ja nyt katsotaan vielä tää videon lopuksi tämä näin. Tulee kolikoita, timantteja, goblins ja vielä viimeinen kortti. Ja skeleton. Just 154. Tää on aika paljon, mutta 150 on aika kova jo. Ja 15 levulle. Kyllä 5 levulle. Ja mä sitten ja vielä saadaan tästä tämäkin 3 levulle. Ja saadaan vieläkin 4 levulle.